Moi kaikille! Mä oon Henna-Maria, Dawn of Peace, rauhanjärjestön perustaja ja Police for Freedom, kansainvälisen liikkeen vetäjä. Mun täytyy sanoa ihan alukseen, että mä oon kirjoittanut pienen käsikirjoituksen tähän puheeseen, koska tää on niin raivostuttava aihe, että mä en pysty edes ajattelemaan selkeästi ilman, että mulla on jonkinlaiset pointit kirjoitettuna tohon. Eli mulla on tullut mitta täyteen. Mun on ihan nyt pakko aloittaa tästä Merike Sirelpuun julkisesta häpäisykampanjasta. Mä toivon, että Merike päästetään pois sieltä pakkohoidosta niin pian kuin mahdollista. Ja mä toivon, että tämä tapaus nyt herättää Suomen kansan. Koska tää on aivan äärimmäisen huolestuttava tilanne, kun ihmisiä aletaan hakea kotoa poliisivoimilla ja pakkotestaamaan. Joten tämän videon aikana mä en tosiaan nyt aio enää säästellä sanojani, vaan ihan nimetä tämän painajaisen siksi, mitä se oikeasti on. Tämä on kansanpetos. Mä oon viime vuoden keväästä asti aktiivisesti, julkisesti varoittanut ihmisiä tästä nousevasta lääketieteellisestä diktatuurista sekä valtioiden ja median tietoisesti rakentamasta valheellisesta koronakauhukampanjasta ja sen luomasta joukkopsykoosista. Ihmiset on nyt henkisesti häiriintyneet ympäri maailmaa ja myös siellä Suomessa, koska heitä on vuoden ajan tykitetty aivan järkyttävällä pelkopropagandalla ja kidutettu tahdonvastaisilla eristyksillä, valtion asettamilla rajoituksilla, jatkuvilla painostetuilla lääkärin tarkastuksilla ja lääketieteellisillä toimenpiteillä, ihmisarvon loukkauksilla ja taloudellisilla ahdingolla. Ja jos et sä ymmärrä, mistä mä nyt puhun, niin mä sanon, että sun on nyt korkea aika astua aikuisuuteen ja ottaa vastuu omista uskomuksistasi ja teoistasi. Kyseessä ei ole mikään pandemia. Me ollaan kaikki aikuisia ihmisiä ja voidaan itse tutkia asioita ja kyseenalaistaa ja lukea monenlaisia eri tiedonlähteitä. Tämä on globaalin diktatuurin nousu. Uusi maailmanjärjestys. Sitä kutsutaan myös nimellä 4. teollinen vallankumous. Keinoäly keskeisen, teknokraattisen, farmaseuttisen yhteiskunnan synty, jonka tämä koronapandemia troijalaisena hevosena tuo sisään. Ja jos et vielä kykene näkemään, miten tämä kaikki on tapahtunut, koska olet niin sokaistunut tästä median yksioikoisesta propagandasta ja koronakauhukampanjasta, niin mä jaan tässä sulle muutaman faktan, joka ei ehkä vielä ole tullut sun tietoon. Mutta tämän jälkeen se on tullut sun tietoon ja sen jälkeen sulla on myös moraalinen vastuu toimia eri tavalla. Eli ensinnäkin yleinen kuolleisuus ei ole noussut 2020 vuonna. Esim. Täällä Espanjassa kuoli 2020 vuonna vähemmän ihmisiä kuin 2019 ja 2018 vuosina. Suosittelen, että te katsotte joka ikisen maan kuolleisuuden läpi, sekä myös maailman kansainvälisen, maailmanlaajuisen yleisen kuolleisuuden. PCR-testiin perustuvat positiiviset lukemat on lääketieteellinen petos. Sillä PCR-testiä ei voida käyttää diagnostisena välineenä. Näin sanoi itse testin kehittäjä, Nobel-palkittu Kary Mullis. Eli mihin me pohjataan tämä NS-pandemia, jos tämä diagnostinen väline, joka todentaa tämän pandemian, on petos? Tällä yhdellä tiedolla me saadaan nähdä totuus ja herätä todellisuuteen. Myös on erittäin tärkeää ymmärtää, että koronakuolemiksi on nimetty lukemattomat määrät ihmisiä, jotka kärsivät monista pitkäaikaissairauksista
ja olivat jo saattohoidossa. Myös näihin kuolemiin on luettu ihmisiä, jotka oli vain epäilty tartunnan kantaja. Tai väärän positiivisen tuloksen saaja, joka kuoli aivan täysin muuhun tilanteeseen, esimerkiksi onnettomuuteen. Tai vaikka syöpään. Pandemiajulistusta sekä valtion sulkutoimia kritisoineet tieteilijät ja lääkärit sensuroitiin saman tien viime keväänä. Eikä sen takia kansa saanut koskaan kuulla, että on maailman kuuluja ja erittäin päteviä ja osaajia ammattilaisia, jotka sanovat, että koko tämä homma on ensinnäkin petos ja toisekseen rikos. Ei ihmisiä voi vasten tahtoa lukita koteihinsa. Ei terveitä ihmisiä voida laittaa karanteeniin. Tämä on vangitsemista. Nämä asiantuntijat varoitti, että nämä sulkutoimet tulee aiheuttamaan ennen näkemättömiä yhteiskunnallisia vaikutuksia, taloudellisen romahduksen ja aivan järkyttävän mielenterveys- ja hyvinvointikriisin. Ja niin on nyt tapahtunut. Ja ihmiset silti porskuttaa eteenpäin. Lukemattomat tieteelliset tutkimukset kertoo myös, että nämä NS-oireettomat PCR-positiivisen testin antajat eivät tartuta ketään. Tämä koko oireettoman kantajan käsite on myös petos. Jos sä oot oireeton, se tarkoittaa, että sä oot terve, niin kuin aina ennenkin. Ja kirsikkana kakun päälle sanottakoon myös, että SARS-CoV-2-virusta ei ole vielä ikinä Kochin postulaattien mukaan eristetty ja puhdistettu elävästä ihmisestä ja todistettu olevan yksinomainen COVID-taudin aiheuttaja. Aiheesta on tehty jo 60 Freedom of Information-kyselyä ympäri maailmaa, ja yksikään vastanneista 47 instituutiosta 10 eri maasta ei ole kyennyt näyttämään, että heillä on SARS-CoV-2-viruksesta todiste. Ja nyt tämän kansanpetokseen perustuvan kauhukampanjan myötä ihmiset on saatu raakalaismaiseen tietoisuuden tilaan, jossa he käyttäytyvät ikään kuin vesikauhuinen eläin, suu vaahdossa vaatimassa lisää sulkutoimia ja tartuntatautilakeja, tuplamaskeja, kokeellisia rokotteita ja jatkuvia terveidenkin oireettomien ihmisten testauksia. Vastikään poliisin toimesta kesämökiltään oireettomana kidnappatun ja pakkotestatun, eli lääketieteellisesti raiskatun Merike Sirelpuun Facebook-tilillä ihmiset on jo menneet häntä joukoin kivittämään. Merike, lähetän sulle kovasti voimia sekä sun perheelle ja ystäville. Me seistään sun kanssa. Kansainvälinen yhteisö on jo saanut tietää, mitä on tapahtunut. Sä tuut saamaan oikeutta, se on ihan satavarma. Kyseessä on terve nainen, jolla on oikeus kieltäytyä lääketieteellisestä toimenpiteestä. Se on meidän perustavanlaatuinen ihmisoikeus. Kehollinen koskemattomuus. Me ei olla valtion omaisuutta. Valtiolla ei ole oikeutta testata ketään ilman heidän aikaisempaa vapaaehtoista ja tietoista suostumustaan. Näin sanoo kansainvälinen ihmisoikeusjulistus, Unescon bioetiikan ja ihmisoikeuden julistus. Kattokaa sieltä ne pykälät läpi. Lukekaa, mitä se tarkoittaa. Kehollinen koskemattomuus ja lääketieteellinen vapaus. Ne on universaaleja, pysyviä, ikuisia ihmisoikeuksia. Mä luen tästä muutaman kommentin Meriken Facebookin seinältä. Hymyilin, kun näin videon siitä, kun poliisit laittoivat sinut kuriin, sanoi yksi. Sinulta pitäisi evätä yritystoiminnan ylläpitäminen, saakelin koronan levittäjä. Ajatelkaa, että jos tällaista kieltä olisi käytetty 2 vuotta sitten vaikka flunssakauden aikana. Tai jos joku olisi vaikka sairastunut vatsatautiin ja sitten parin päivän päästä siitä tulee normaalisti töihin ja voi hyvin. Tämä meni aivan sairaaksi tämä touhu. Täällä sanotaan, toivottavasti ei sinua ihan hetkeen laske ulos suljetulta osastolta.
Ei jumalauta mikä sekopää, sanoo yksi. Tällaisen välinpitämättömyyden takia Virossa on 10-kertainen määrä koronapotilaita Suomeen nähden. Moneltahan vanhukselta lähtee henki sun takia. Sun omatunto ei sano tähän mitään, kysymysmerkki. Syyllistetään, häpäistään. Porukalla mennään haukkumaan toista, joka vastoin tahtoa on siellä lääketieteellisesti tosiaan raiskattu ja kidnappattu. Miltäs nyt tuntuu, kun joutuu vastuuseen teoistaan, eräs kirjoittaa. Toivottavasti sinun välinpitämättömyyden takia kukaan tartunnan saanut ei kuole. Niin. Tosissaan, koska ihmiset ei ole ikinä ennen kuollut mihinkään. Kukaan ei ole ikinä saanut minkäänlaisia tartuntoja. Tämä on ensimmäinen tartunta ikinä ihmiskunnan historiassa ilmeisesti. Vapaasti hengittävät ja liikkuvat ja elävät ihmiset on ilmeisesti nyt murhaajia. Näin ihmiset oikeasti uskoo. Sitten täällä vielä sanotaan, että foliahattu päähän ja Siperiaan. Ihan aidosti tosiaan niin ollaan lähettämässä ihmisiä johonkin niin keskitysleireille. Siis pysähtykää, hyvä Jumala! Lopettakaa tää vaino! Suomen kuuluisi olla oikeusvaltio. Mä oon ikinä hävettänyt näin paljon, kun mä näin sen, että poliisi oli julkaissut tämän naisen kasvot heidän sivuillaan. Vaikka normaalisti ei edes raiskauksesta epäily ihmisen kasvoja julkaisteta. Niin nyt tämmöinen NS-sarjalevittäjä on se uusi häpeä pilkku Suomessa. Häneltä koitetaan aivan täysin murskata tällä kampanjalla. Suomesta on tulossa selkään puukottajien kansa. Siis ymmärrättekö te, että perustuslaki on kaikista korkein laki? Ja se on kirjattu meitä ihmisiä varten, meidän oikeuksia puolustamaan ja suojelemaan. Poliisi on ihmisille töissä. Veronmaksajat maksavat heidän palkkansa. Veronmaksajat maksavat myös hallituksen palkat. He edustaa ihmisiä, ihmisyyttä, oikeutta, tasa-arvoisuutta, eikä mitään hiton diktatuuria. Onko Suomesta tulossa diktatuuri oikeasti? Mitä siellä tapahtuu? Tällaisen systemaattisen auktoriteettien luoman joukkohysterian takia aikoinaan 8 miljoonaa naista ja lasta pelotettiin. Heidät nimettiin noidiksi. Ja he hukutettiin, kidutettiin ja poltettiin elävältä. Ja kansa huusi lisää. Natsivallan aikaan ihmisille uskoteltiin, että tietyt ihmisrodut ovat saastaisia, sairaita olentoja, jotka täytyy kerätä yhteiskunnasta pois ja tuhota. Levitettiin huhuja, että juutalaiset sairastivat lavantautia ja että heidät täytyi kansan turvallisuuden, kansan terveyden nimissä eristää muista. Alkaako hälytyskellot soimaan? Siis halutaanko me ihan oikeasti nyt 2021 vuonna tuoda henkiin nämä kaikista historiamme häpeällisimmät rikokset ihmiskuntaa kohtaan? Aiotaanko me oikeasti katsoa sivusta, kun ihmisiä aletaan lynkkaamaan sen takia, että heillä on ollut joku flunssa? Jos teitä on koskaan ihmetyttänyt, kuinka tavallinen kansa antoi aikoinaan tapattaa miljoonia viattomia ihmisiä, niin nyt sä näet, miten se tehdään käytännössä. Miten tämä tapahtuu. Ja kuinka moni lähtee siihen joukkohurmokseen mukaan ja menettää inhimillisyydensä aivan täysin. Nämä merkeä netissä lynkkaavat ihmiset on juuri näitä. Selkärangattomia, sydämettömiä ihmiskunnan pettureita, jotka pelon sokaisemana oman nahkansa pelastaakseen vievät roviolle oman siskonsa. Ja mä tahon sanoa, että joka ikinen lääkäri, sairaanhoitaja, joka nyt rikkoo valaansa, joka ikinen poliisi, joka valtion rakkina kääntyy kansaan vastaan, joka ikinen opettaja, joka kiusaa maskittomia oppilaitaan ja syrjii heitä, joka ikinen kansanedustaja, valtion päättäjä ja tuomari, joka päätöksillään nyt tuhoaa omien kansalaistensa elämää ja maansa ja myy tulevat sukupolvet astronomisiin velkoihin
ja farmaseuttisen teknokraattisen hirmuvallan orjiksi, niin muistakaa, että te olette henkilökohtaisesti vastuussa teidän teoista. Moraalinen vastuu on teidän käsissä. Te voitte puhaltaa pilliin nyt ja kääntyä oikeuden puolelle. Te voitte paljastaa tämän petoksen. Vielä ei ole liian myöhäistä pysäyttää tämä kansainvälinen kilpajuoksu rotkoja kohti. Mutta siihen tarvitaan joka ikisen meidän hereillä olevan ihmisen ääni. Mitä tapahtui Merikelle on äärimmäisen huolestuttava tilanne, mutta jääköön se historiaan varoittavana esimerkkinä siitä, miten voi käydä, kun ihmiset kadottaa moraalisen kompassinsa. Ja kuinka ihmisten systemaattinen terrorisointi saa kansan hulluuden partaalle. Olkoon tämä hälytyskello, joka saa ihmiset nostamaan äänensä ja aktivoitumaan, nousemaan yhteen linjaan ihmisoikeuksien, ihmisarvon, kunnian, vapauden ja tulevien sukupolvien puolesta. Terveys ei ole mikään sotatanner. Ja sairaus ei ole mikään vihollinen. Hengittäminen, liikkuminen, koskettaminen, oman elämänsä eläminen ei ole mikään rikos. Meidän täytyy herätä tästä painajaisesta, vavahtua todellisuuteen ja palata ihmisyyteen.